No niin, Sprintitallin tutkivan journalismin tutkimusyksikkö on tavoittanut täältä hiipposalueelta pyörimästä taas yhden kesälomalaisen. AP, moi, mitä sulle kuuluu? Ihan hyvä kuuluu, joo. Video. Tulee tää Sprintitallin tutkivan journalismin tutkimusyksikkö. AP on ollut tässä elokuun ajan kesälomilla vai mitä, AP? Joo, pari viikkoa. Ja jonkun hetken päästä tässä. Eli tällä hetkellä sä olet kuitenkin jyväskyläläinen Jyväskylässä kirjoilla, eikö totta? Joo. Tällä hetkellä sä olet jyväskyläläinen, eikö totta? Sä kerroit tossa, että sä olet menossa koululaisolympialaisiin sytyttämään olympiatutsia. Pitäisikö se... Sä kerroit blogissa sun omasta urheilijapolustasi ja kerroit siitä siinä Pieksämäestä ja ajoista siellä. Niin millainen... Vittu tää lähti nyt ihan...